Tällä videolla näet lyhyen esittelyn tulorekisterin sähköisestä asiointipalvelusta. Kirjaudu tulorekisterin sähköiseen asiointipalveluun osoitteessa tulorekisteri.fi. Paina sivun oikean ylälaidan Kirjaudu tulorekisteriin -painiketta. Tunnistaudu palveluun henkilökohtaisilla verkkopankkitunnuksilla, mobiilivarmenteella tai varmennekortilla. Tässä näet sähköisen asiointipalvelun etusivun. Sivun oikeasta yläreunasta voit vaihtaa asiointikielen suomeksi, ruotsiksi tai englanniksi. Valitse ensin, missä asiointiroolissa haluat asioida tulorekisterissä. Valitse Asioi yksityishenkilönä, jos haluat tarkastella omia tulotietojasi tai ilmoittaa yksityishenkilönä maksamasi palkat tulorekisteriin. Voit asioida tulorekisterissä sinut valtuuttaneen henkilön, yrityksen tai organisaation puolesta. Kun valitset Asioi yrityksen tai organisaation puolesta, näet kerralla kaikki ne organisaatiot, joilta olet saanut valtuuden. Kun valitset Asioi yrityksen puolesta suuri määrä valtuuksia, voit hakea Y-tunnuksella yksittäistä yritystä, jonka puolesta haluat asioida. Valitse Asioi yksityishenkilön puolesta, jos haluat asioida tulorekisterissä sinut valtuuttaneen yksityishenkilön puolesta. Voit lähettää tulorekisteriin XML-muotoisia tiedostoja latauspalvelussa. Valitse tällöin Siirry latauspalveluun. Tässä näet yrityksen tai organisaation aloitussivun. Sivun vasemmassa laidassa on päävalikko, jossa näet kaikki käytettävissäsi olevat toiminnot. Piilota tai avaa valikko klikkaamalla painiketta sen vasemmassa yläkulmassa. Etusivulta löydät myös pikalinkit tärkeimpiin toimintoihin. Huomioi, että käytettävissä olevat toiminnot vaihtelevat sen mukaan, millaisen valtuuden olet saanut ja minkä asiointiroolin etusivulla valitsit. Ilmoittaminen -osiossa voit tehdä uusia ilmoituksia. Ilmoitetut tiedot -osiossa voit tarkastella aiemmin annettuja ilmoituksia ja lähetettyjä aineistoja. Valitse Annetut ilmoitukset, jos haluat korjata tai mitätöidä yksittäisen ilmoituksen. Voit myös käyttää annettua ilmoitusta uuden ilmoituksen pohjana. Tilaukset -osiossa voit tilata aineistoja tai raportteja tulorekisteriin annetuista tiedoista tai katsella tehtyjä tilauksia. Arkistossa voit katsella arkistoituja asiakirjoja eli paperilla lähetettyjä ilmoituksia ja tulorekisterin sinulle lähettämiä viestejä. Asetuksissa organisaation nimetty edustaja voi täyttää hakemuksen teknisen rajapinnan käyttöön ottamiseksi ja tilata varmenteita. Asetusten vahvistusetuustietojen ilmoittamisesta toimintoa käyttävät vain etuuden maksajat, esimerkiksi Kela ja vakuutusyhtiöt. Yrityksen tulotiedot -sivulla voit tarkastella yritykselle maksettuja suorituksia sekä tilata tulorekisteriotteen yrityksen puolesta. Voit palata taaksepäin kohdasta Yritykset ja organisaatiot ja vaihtaa yritystä, jonka puolesta asioit. Sinun ei tarvitse kirjautua palveluun uudelleen yrityksen vaihtamista varten. Tulorekisterin logosta pääset asiointipalvelun etusivulle. Saat apua asiointipalvelun käyttöön sivun i-ohjelinkeistä. Kirjaudu asioinnin päätteeksi ulos palvelusta painamalla Kirjaudu ulos -painiketta. Näet näytöllä vahvistuksen uloskirjautumisesta. Tämän jälkeen voit sulkea selaimen. Lisätietoa ja ohjeita ilmoittamiseen on osoitteessa tulorekisteri.fi.